Saara Ihamäki, Helsingin kirjastotoimen apulaisjohtaja. Olet ollut mukana Helmet-kirjastojen ja Namibian pääkaupungin Windhoekin välisessä kirjastoyhteistyössä. Ja sen puitteissa olet käynyt myöskin siellä köyhällä alueella olevassa Greenwell Matongon kirjastossa. Mitä tämä yhteistyö on antanut sinulle? No, tämä yhteistyö on antanut kyllä yllättävän paljon. Mä ensin ehkä ajattelin, että se olisi vain yksipuolista, jota me teemme siellä Namibiassa ja Windhoekissa ja sillä köyhällä alueella. Että sinne olemme vaikuttamassa, että he saavat sinne asianmukaisen kirjaston ja opiskelupaikan. Mutta itse asiassa nykypäivänä, kun mun tehtäväni kuuluu juuri täällä pääkaupunkiseudulla kirjastotyön uudelleen miettiminen ja mitä merkitsee lähikirjasto, niin sen, että mä monesti palaan Greenwell Matongoon ja selkeytän ajatuksena ja ymmärrän sen, että mikä on todella kirjasto, kun se on tehty asukaslähtöisesti. Ja miten se kirjasto tulee toimia myös täällä Suomessa. Se pitää lähteä siitä yhteisöstä, sen pitää lähteä yhteisön tarpeista. Ja eikä ulkopuolelta annettuja. Ja Greenwell Matongon kirjasto Namibiassa on tehty juuri näin. Ja kun mä ajattelen sitä, niin mä ajattelen, että niin, samanlaistahan me tarvitaan tuonne Jakomäkeen ja Laajasaloon ja Kontulaan. Juuri tämmöistä yhteisölähtöistä kirjastoa. Ja se niin kuin kirkastaa mun ajatukseni. Saara, kiitoksia. Tästä on hyvä meidän kaikkien jatkaa. Kiitos. Kiitos.